Viime lauantai ja Helsingin vanha jäähalli Nordenskiöldin kadulla. IFK Jokerit ja sitten tulee. Ville Peltonen makaa jäässä. Ja kohta kun hän ei omin avoin kunnolla nouse, kun hän nousee jäästä, niin nähdään, että Ville on hieman poissa oleva. Mies pysyy luistimilla, mutta ilmeisesti ajatukset ovat ihan muualla. Oi voi. Tästä nousi valtava keskustelu eikä syyttä täällä studiossa Suomen jääkiekkoilijoiden eli pelaajien edunvalvontajärjestön toiminnanjohtaja Jarmo Saarela. Jarmo, huomenta, tervetuloa. Huomenta. Mitä sinä ajattelet, kun näet tuon nyt? Missä mennään? No kyllä se pahaa tekee nähdä ton tyyppisiä asioita, mutta onneksi tämän tyyppiset taklaukset tai sanotaan tilanteet tuolla jääkiekossa, niin ne on kuitenkin poikkeustapauksia. Ja tänä päivänä vaan nuo tilanteet tulee sitten niin nopeasti kaiken kansan tietoon, mutta kukaan ei haluaisi varmaan, kuka jääkiekossa on yhtään tekemisissä, niin nähdä ton tyyppisiä tilanteita, että missä kunnossa yksi Suomen kaikkien aikojen parhaista pelaajista talutetaan kentältä. Mutta hei, mennään nyt ihan perusasioihin. Tässä on Nordlund, joka teki tämän taklauksen. Uskotko sä, nyt puhutaan niin kuin mies miehelle tässä, uskotko, että hän pyrki siihen jonkun käskevänä A ja B niin, että Ville Peltonen jopa vahingoittuu tässä taklauksessa? En usko tuohon missään tapauksessa ja kaiken kaikkiaan tuo Nordlundin taklaus, vaikka mä en halua noihin yksittäisiin asioihin ottaa yleensä kantaa, niin siinä en näe minkään tyyppistä vahingoittamistarkoitusta enkä loukkaan tai yritystä, että siinä kaveri vietäisi sen jälkeen paareilla ulos. Nordlund ei ole missään nimessä likainen pelaaja. Onko likaisia pelaajia tietoisesti joukkueessa? Kyllä niitä löytyy muutamia kavereita, sanotaan, että joiden pelityyli on niin sen tyyppinen. Ja se on ehkä jonkun rooli pelaajan mallikin pelata tietyllä tavalla, yrittää kovasti taklata siellä ja viedä sillä tavalla niin omaa joukkuetta eteenpäin. Mutta niitä on hyvin vähän ja joidenkin pelityyliin niin se kuuluu, mutta ei henkätyyliin kuulu loukata eikä vastustajan vahingoittaminen. Siis sä oot ehdottomasti sitä mieltä, että tässä ei haluttu vahingoittaa Ville? Ehdottomasti sitä mieltä olen. Ja kun puhutaan näistä vastuukysymyksistä, niin kyllähän mun mielestä aina kun jääkiekkoilija lähtee tuonne miesten sarjoihin pelaamaan SM-liigaakin, niin kyllä se vastuu on aina sillä pelaajalla, niin taklaajalla kuin taklattavallakin. Ja pelaaja on mun mielestä aina vastuussa siitä, mitä se tekee. Mutta on tässä monta muutakin puolta tässä asiassa, että kun puhutaan näihin turvallisuuteen liittyvistä asioista, niin turvakaukalot tai niin sanotut joustokaukalot. Mun mielestä liigan pitää nyt herätä tähän asiaan, tai kyllä ne hereillä on jo, mutta että mahdollisimman nopeasti nämä joustokaukalot joka ikiseen SM-liigahalliin ja sitten mahdollisimman nopeasti myös tuonne mestishalleihin. Ja sen lisäksi sitten, että nyt kun meillä on olemassa hyvää lääketieteellistä tietoa, kuinka näitä asioita hoidetaan, niin joka ikiselle liigapelaajalle ennen kautta sellaiset perustestit, josta nyt on viime aikoina puhuttu, ja sitten kun tulee näitä tapaturmia, niin sitten testataan uudestaan, jolloin nähdään, niin kuin missä tilanteessa se kaveri menee. Tästä me ollaan pelaajayhdistyksenä niin kuin patistettu liikaa jo noin 5 vuotta, ja ollaan oltu yhdessä projektissa jo sitä alustavasti rahoittamassakin, että tämän tyyppisiä toimia pitäisi tehdä. Eli se juttu, mikä eilen nähtiin muun muassa Tulosruudussa, meillä Suomessa on siis jo välineet siihen, meillä on osaaminen siihen, eli pelaajat testattaisiin erittäin tarkasti ennen kautta kauden aikana ja varsinkin sitten, jos joutuu kovan taklauksen alle. Kaikki on niin kuin olemassa jo tätä varten, että seuroja vaan pitää ottaa. Ja mun mielestä mä näkisin sen asian niin, että SM-liigan pitäisi sisällyttää tämä perustason testitys tuonne liigalisenssiin. Eli että sitten sä vastaisi olet niin kuin liigakelpoinen joukkue, kun sä esimerkiksi ensi syksynä tai ensi kesän aikana teet nämä testit jokaiselle joukkueelle ja sitten sinne liigalisenssiin myös määräys, että nämä joustokaukolot tulee sinne vähintään kaudelle 2014-2015. Mutta Jarmo, eikö tämä päinvastoin sitten houkuttelisi yhä kovempaan peliin? Sä annat niin kuin anteeksi, mä sanon, sopiiko taas, mä puhun ihan suoraan. Anna tulla vaan. Joustokaukalot, okei, sitten aivovamatutkimuksia ja muita. Että sen kun vaan miehet pelaa ja taklaa täysillä. Että sitten vaan niin kuin vähän joustettaisiin sitä, ettei sattuisi niin paljon. Ei se missään nimessä tarvitse johtaa siihen, vaan että nyt kun on nähty, että esimerkiksi nämä joustokaukalot, niin eihän ne, jos tulee riittävän pahoja tälleen, niin se joustokaukalo ei estä sitä aivovammaa tai aivotärähdystä, miten tahansa halutaan puhua. Mutta mä olen lääkäreiden kanssa puhunut tästä hyvin paljon, meidän ylilääkärinkin kanssa, niin on ihan selkeä näkemys, että jos se kaukalon laita ja pleksi joustaa, niin on todennäköistä, että se aivovamma tai aivotärähdys on astetta pienempi. Ja sitten sen lisäksi niin se niin kuin ehkäisee monia näitä lonkkavammoja, käsivammoja, rannevammoja. Että se ei ole pelkästään näihin päävammoihin liittyviä asioita, kun nyt päävammoja valitettavasti sattuu myös tuolla avojäällä. Ja se on jääkiekon yksi elementti. Siellä taklataan kovaa ja valitettavasti siellä sattuu niitä tapaturmia. Sille ei voi mitään. Iltapäivän lehdet ovat ansiokkaasti tätä asiaa käsitelleet. Mulla oli tänään ilta-sanoin, että raha puhuu. Eli kun sponsorit lähtee, niin sitten tulee muutos. Tässä on pelaajayhdistyksen
toiminnanjohtaja? Toi on todella ikävää, että nyt on tällainen ilmiö tullut esille, että jotkut yritykset, isotkin yritykset on niinku lopettamassa sponsorointia, mutta että mulla ei ole tarvetta niinku heidän puolestaan lähteä sitä kommentoimaan. Jokainen yritys tekee sen omista lähtökohdistaan, mutta ei suomalainen jääkiekko ja SM-liigan jääkiekko, niin ei se ole tämän kauden aikana yhtään sen väkivaltaisemmaksi muuttunut, mitä se on viimeisen 5-6 vuoden aikana ollut. Nyt vaan näistä asioista puhutaan paljon enemmän, ne tulee julkisuuteen nopeammin, ne näkyy YouTubessa ja jokainen näkee niitä videopätkiä ja sitten valitettavasti tällä kaudella on ollut pari sellaista selkeää ylilyöntiä ja niiden ansiosta ollaan sitten päästy niinku puhumaan näistä asioista. Jos Ville Peltonen poistuu täysin tokkurassa, nyt puhutaan aluksi aivovamman, niin sinä sanot, että tämä ei ole tullut yhtään väkivaltaiseksi tämä peli. Siis onko tämä ihan huuhaata, mitä nyt puhutaan? Ei, mä tiedän, ei se varmaan huuhaatakaan ole, mutta nyt sanotaan, että kun on riittävän huonoa tuuria, niin käy niin kuin Villelle esimerkiksi tässä viime lauantaisessa pelissä, kun ne kaikki huonot tuurit nassaa, niin silloin siellä tapahtuu. On näitä tällaisia taklauksia ollut aikaisemminkin, että kaveri joudutaan sieltä valitettavasti paareilla viemään pois. Mutta se, jos puhutaan niin kuin väkivallasta ja tahallisuudesta, niin mä näen sen niin, että ei se ole niin kuin mitenkään merkittävästi lisääntynyt. Toki sitten nämä kovat loukkaantumiset on osaltaan sen takia ehkä tullut vielä niin kuin lisääntynyt, kun kaverit on nopeampia, kaverit on isompia, sääntöjä on muutettu niin, että vauhtia on tullut lisää, keskiviivan paitsio on poistettu, niin ne törmäykset, ne on vaan niin kovia, kun 290 tai 100 kilosta kaveria törmää 50 kilometrin tuntin vauhdilla. Mutta toisaalta kuinka paljon pelissä on sitten se, tämä edellinen tapaus, joka oli tässä Eurohockey-asiassa, siis sarjapeleissä, jolloin tapahtui niin, että tuli sanktioita, että olisi selkeästi joukkueen johdon tai siis valmennusjohdon puolesta annettu ymmärtää, että jopa käsky, että nyt ykkös- tai kakkospelaaja eliminoidaan pois pelistä. Mitä sanot tästä? No jääkiekon sanotaan perusideahan kuuluu se, että siellä pyritään ne parhaat pelaajat niin kuin pelaamaan pois, ettei ne pysty niin hyvin pelaamaan. Mutta että sitä en missään nimessä hyväksy, jos jossain on toimittu niin, että on esimerkiksi niin kuin käsketty ajamaan kavereita sillä tavalla, että ne loukkaantuu. Se kova taklaaminen kuuluu ja siinä saa vähän sattuakin, mutta ei saa tahallisesti niin kuin vahingoittaa. Ja kyllä mä tästä tulen niin kuin siihen, että pelaajilla on aina vastuu siitä pelaamisesta, mutta sitten mun mielestä meidän pitää niin kuin kiinnittää huomiota koko seuraorganisaation siihen, että se lähtee sieltä ylimmältä tasolta johdosta, että meidän seurassa pelataan siihen malliin, että vastustajia ei vahingoiteta. Se menee sieltä puheenjohtajalta, toimitusjohtajalta valmentajille ja valmentajilta pelaajille ja silloin se asia rupeaa olemaan kunnossa. Mutta entä sitten liiga? Pitäisikö liigan johdon myöskin yhteisesti kaikille seuroille panna entistä selkeämmin pelinsäännöt selviksi, että tämä äsken sanomasi roolitusmalli pelaisi myös käytännössä? Kyllä mun mielestä se on nimenomaan SM-liigan liigahallituksen asia ja nyt mä uskon, että sillä on mahdollisuuksia tehdäkin, kun liigahallituksen organisaatio on muutettu. Nyt siellä ei ole enää 14 seuran kaverit johdossa, vaan siellä on 7 liigahallituksen jäsentä, joista puolet on seurojen niin kuin ulkopuolelta, niin nyt niiden on helpompi ehkä linjata niitä päätöksiä ja sitten pakottaa niitä seuroja toimimaan tietyllä tavalla ja mun mielestä ehkä väärä sanoa, että pakottaa, koska tämä on meidän kaikkien yhteinen etu, että tällä tavalla ruvetaan toimimaan. Seurojen pitää kantaa vastuuta, pelaajien pitää kantaa vastuuta ja sillä me saadaan niin kuin nämä ikävät asiat minimiin. Sä edustat juuri ennen kaikkea pelaajia. Kyllä. Ja mikä on pelaajien yleisnäkemys siitä, että onko peli liian kovaa? Ja nyt on kaksoiskysymys. B, pitäisikö rangaistuksia sitten koventaa, jos mennään ylilyönteihin? Peli ei kokonaisuutena liian kovaa. Muutamia ylilyöntejä siellä on viime aikoina sattunut. Meillä on yhteensä 15 hallituksen jäsentä, 9 varsinaista ja 6 varajäsentä. Me käytiin koko porukka läpi viime viikon torstaina ja sen perusteella pystyttiin antaa tämä meidän hallituksen yksimielinen julkilausuma siitä, että ylilyöntitapauksissa rangaistuksia tulee merkittävästi koventaa, mutta sitten pitää tätä koko järjestelmää myös kehittää, että meidän kurinpitosysteemiä kehitetään sillä tavalla, että tasapuolisuus ja oikeudenmukaisuus on koko ajan niin kuin oikeassa linjassa. Sä korostat hirveän voimakkaasti tässä, tai sinä korostat näitä pelaajien tekemisiä jäällä. Siellä on kuitenkin yksilöt, vaikka on joukkueessa, jotka vastaavat teoistaan, mutta mikä on valmentajan rooli? Valmentaja on ihan ensiarvoisessa asemassa ja tärkeässä asemassa siinä, että jos valmentaja antaa tietyn tyyppisiä ohjeistoa pelaajille, että siellä ei toimita täällä sääntöjen rajamailla, niin itse asiassa voisi sanoa ehkä niin, että pelaaja ei tee kokonaisuutena siellä jäällä yhtään mitään sellaisia asioita, mitä valmentaja ei hyväksy. Jos se tekee ja toimii niin kuin täysin omapäisesti, niin sen jälkeen se kaveri ei ole enää siellä
kokoonpanossa mukana. Ei sieltä popcorniketjusta sitten enää pääse ketään taklaamaan. Että kyllä ne niin kuin loppupelissä toimii valmentajien ohjeistuksen mukaisesti. Sitten kun peli menee tosi kiihkeäksi, niin kuin IFK-jokerit tuntuu olevan ja moni muukin paikalliskamppailu tässä maassa, valmentaja Summanen keitti sitten täysin yli, eli kielenkäyttö alkoi olla aika voimakasta, josta nyt saattaa tulla joku taas uusi keissi. Miten kommentoit sitä tai mitä uskot, että siinä pelaajat ajattelee aitiossa silloin? No kyllä pelaajat kielää siellä kovalla tunteella ja nyt ehkä sitten, tai sanotaan, että tällä kertaa se kielenkäyttö niin ylitti ne tietyt rajat, että en hyväksy ton tyyppistä kielenkäyttöä. Summanen onneksi on oivaltanut pyytää siitä anteeksi. Mun mielestä olisi pitänyt pyytää myös sitten vastustajalta anteeksi, eikä pelkästään sitten omalta joukkueelta ja katsojilta. Ei tollainen kielenkäyttö ole sallittua, mutta että tunnetta pelissä pitää olla niin pelaajilla kuin valmentajillakin. Mennään uutisiin, mutta sinä olet sitä mieltä, että Villeä ei taklattu todellakaan, että häntä olisi haluttu vahingoittaa. Edelleen on samaa mieltä. Kiitoksia.